Moikka! Tässä Vaeltajankaupan videossa opetellaan laittamaan rinkan sääret kohdilleen. Videon rinkka on Vauden Astrum. Ihan ensiksi laitetaan rinkkaan kunnolla painoa ja löysetään kaikki remmit. Rinkan säätäminen aloitetaan lantiovyöstä. Lantiovyö laitetaan suoliluun päälle, joka löytyy lantion sivuilta. Ei siis alle eikä ylle, vaan suoliluun päälle. Lantiovyö tulee kiristää hyvin. Lantiolla kun on tarkoitus kantaa noin 80% rinkan painosta ja vain 20% hartioilla. Sitten olkaviilekkeet. Vauden rinkoista löytyy säätöä helpottava oranssilappu, joka pitäisi saada solisluun kohdalle. Jos olkaviilekkeen ja hartian väliin jää rako, tarkoittaa se sitä, että selän pituutta on säädettävä lyhyemmäksi. Vaudessa selän korkeuden säätäminen onnistuu helposti nostamalla klipsu ylös ja liuuttamalla hartiapaneelia alaspäin. Olkaviilekkeiden tulisi nuolla hartialinjaa. Vaudessa myös tasapainoremmien kiinnityspiste on säädettävissä. Jos selän korkeus on säädetty oikein pienelle, voi näitä remmien kiinnityspisteitä säätää alemmas ja päinvastaisessa tilanteessa ylemmäs. Sitten vaan rintaremmi kiinni. Sen tarkoituksena on pitää olkaviilekkeet paikoillaan. Seuraavaksi säädetään rinkkaa lähemmäs selkää olkaviilekkeen yläpuolelta. Jos remmit ovat löysällä, nojaa rinkan paino taakse. Remmiä ei saa kuitenkaan kiristää liikaa tai paino tulee niskan päälle. Tarkoitus on säätää rinkka niin, että se on pystysuorassa selkää vasten. Lopuksi vielä kiristetään lantiovyön sivustolta remmit, joilla saadaan jämäköitettyä rinkka lähemmäs selkää. Ei muuta kuin rinkka selkään ja luontoon.